Costner, kun kolme luistelijaa on vielä jäljellä. Seuraavana vuoroon tulee sitten pikkiriikkinen piskuinen Venäjän Julia Lipnitskaja, jolla jo merittejä on, ties kuinka paljon. Hän oli Grand Prix-finaalin kakkonen komeasti ja voitti muun muassa Espoossa käydyn Finlandia Trofin lokakuussa. Lipnitskaja, nuorten maailmanmestari ja hopeamitalisti ensimmäisissä naisten arvokisoissa. Aloittaa Julia kolmoisluts kolmoistulppi yhdistelmällä. Häneltä kyllä koko repertuaari löytyy ihan siinä ihan vaikeimmissakin elementeissä. Kaksoisaksen hieman tulee huonosti alas, ei saa siihen yhdistelmää. Ehkä se nähdään sitten sen sijaan jossain toisen hypyn perässä. Niin, tuo oli hänen kolmen hypyn yhdistelmän paikkansa. Mutta sen voi tehdä myöhemminkin. Tässä on näitä Julian eräitä vahvuuksia, eli juuri nämä keveät askellukset ja niihin helposti näiden erilaisten notkeusasentojen liittäminen, koska häneltä kyllä tuo liikelaajuus löytyy. Kolmoisflippi rutiininomaisesti. Ja kaksoisaksel kolmoistulppi. Siinä Julia käyttää toisen kolmois-kolmoisyhdistelmänsä. Vaikeutta löytyy. Ja kolmoisritti. Ja tässä näitä aivan ainutlaatuisia notkeusasentoja. Ja kolmoissalkko siihen perään. Kolmoisluts ja sinne Julia sitten saa tämän kolmen hypyn yhdistelmän lisättyä. Ja tässä aivan Julian oma. Kukaan ei kyllä näin syvään pääse tässä Bilman asennossa. Aikamoisen vastauksen antaa kyllä Julia kilpakumppanilleen. Täydellinen ohjelma. Kyllähän sen tietää. Ja kuinka mones kerta tällä kaudella Julia Lipnitskaja tekee kaiken, minkä hän osaa. Hän on vielä nuori tyttö, ja jos Karolina Costnerin uraan verrataan, niin kun nostan nämä kaksi biograafipaperia rinnakkain, niin toisen kohdalla on arvokisoja läjäpäin ja mitaleja jo tullut, ja toisella on ensimmäiset Euroopan mestaruudet juuri nyt
tässä päätöskiitoksissa menossa. Yksi asia, joka nousi mieleeni tässä Lipnitskajan upeassa, komeassa luistelussa, että tuo akrobatia, tuo tekninen osaaminen ei liikuta katsojaa. Se ihastuttaa ja ihmetyttää. Mutta mikä liikuttaa taitoluistelussa, se on nimenomaan sen musiikin tulkinta liikkeellä. Ja sitä ei opita heti, vaan se opitaan vasta vuosien saatossa. Ja se pitäisi voida arvioida ehkä vielä selkeämmin tuossa osa-alueessa ja arvottaa eri tavoin. Tämä on vaikea tehtävä saada sellainen arviointi, että tuo kyseinen kokemuksellinen vaikuttava taiteellinen vaikutelma, se vanha taiteellinen vaikutelma näkyisi jossain. Mutta tämä rotaatiotekniikka on ainutlaatuista. Totta, ja kyllähän Julia on aivan erityislahjakkuus tähän lajiin, että löytyy hypyt aivan uskomattomalla varmuudella. Ja sitten juuri tämä liikelaajuus, myös piruettitekniikka on ihan uskomattoman hyvää. Mutta niin kuin sanoit, niin mielenkiintoista on nähdä, miltä Julia näyttää 5-10 vuoden päästä. Millä tavalla se sitten ikä tuo siihen sen, mikä ehkä tästä vielä puuttuu. Toivottavasti Karoliina Kostnerilta samanlaista syvää tulkintaa, mutta mitä arvelet suhteessa Sotnikovan pisteisiin? Vaikea sanoa. Kyllähän tässä taas vaikeutta oli enemmän. Juuri näin. Mutta, ja olihan tämä täydellinen onnistuminen. Että ei virheen virhettä. Ja molemmilla muilla sekä Kostnerilla että Sotnikovalla oli pientä haparointia. Kyllä näitä on vaikea arvottaa ritirinnan. En osaa myöskään nähdä. Räjähtäisiköhän pankki? Ei kaukana. Joo, räjähtää. Räjähtää. 209 pistettä. Aivan käsittämätöntä, mutta tämä johtuu siitä, että pistelaskun arviointijärjestelmä on sellainen, että vaikeat hypyt tuovat nuo pisteet ja noiden piruettien tasot ja kaikki tuovat pisteet ilman muuta. Ja nuo osa-alueet eivät riitä nostamaan tässä tapauksessa, kun näin paljon osataan. Nyt hän lähtee jo liian aikaisin pois tuosta Kissenkrai-kulmauksesta. Huikeat pisteet, Julia Lipnitska ja 209 pisteet.